G-Mercedes-varustelu, joka lähti vähän laukalle alkuperäisestä suunnitelmasta. Tähän alun perin kaavailtiin stereopäivitystä, mutta siitä tulikin kokonaisvaltainen rakennelma. Lähdetään sitten stereopäivityksestä, eli mitä tuli. Ensin modastettiin Halo 9 soitin. Tähän näin tää vuosimallia 2018 sai vaihdettua vielä soittimen. Ja aika basicki. Aluman erillissarja niin, että alkuperäiselle kaiutinpaikalle muokattiin diskantti ja sitten lasikuitusen ovipahkan bussi rossiksella mukitelineellä valolla ja suojan takana aluman midpack. Ovet on äänieristetty. Kaikki ovet. Täältä meillä löytyy LED-kontrolleri, niin kuin näkyy, vaihtaa väriä. Ja passon tason saari UR1. Sitten mennään konttiin. Nää fiilistelee tää. Konttiin tuli uusi GTR 12.2 Reflexi Lodiu 4 rännillä. Vahvistin peitelevy oli paikallaan, mutta siellä on EX5 ja 8-kanavainen Nakagami Ross. Jakoblogilla ja RGB-kontrolleri löytyy taas sieltä. Sitten tänne taakse, kun takakaiuttimia ei ollut, niin tein lasikuituset pahkat MX5-selta. Kontti on täysin lämmö ja äänieristetty. Ja täällä on kans pahkat verhoiltu, kaikki uusi musta. Ja sit kustomi kamerapaita rakensin tonne. Löytyy myös. Mut mikä tässä on niinku erikoista, niin tästä pääsi jo jyvällä. Kontti on rakennettu täysin uusi, maalattu, verhoiltu. Niin, että täällä on tää Trixien koirataso integroituna. Tää on sieltä korkean auton veemäinen koira hyppää tosta. Nyt se löytyy sieltä. Hyvä tämmönen hitsisoundi taustalla. Ja sitten vielä Pureluksen panterivalo integroitiin tunne. Niin, että Safari Tellingi yläpuolelle ei tule. Läppärillä korkeudella. Ja teuka. Tää nyt oli taas tämmönen nopea läpikäynti. Kuvasarja kertoo paljon puolestaan. Ensimmäinen GMC itse, mikä tää varustellaan, niin tuli aika paljon uutta juttua. Mutta siirrytään Bon Jovialisen biisin kautta seuraavaan videoon.